On onni, että kohdattiin. Se päivän kirkastaa aina kun ystäväin luoksein rientää. Avullaan kaiken teen paljon paremmin kuin vain hyvin. Moonaksesta syntyy taulu loistavin. Nyt elän paljon täydemmin. Ystäväin Equestria Girls. Tämä on varmaan pahaa unta. Herää, Sunset. Herää! Au! Hereillä olet? Au! Minä myös. Entäpä sinä? Ei! Rainbow Dash, sinä pelastit minut radalla. Mitä sinä nyt selität? Näen teidän muistonne, enkä ole mukana. Ja mitenköhän sinä näet meidän muistojamme, jos sopii kysyä? Tällä. Selvästi halpa kopio meidän kivistämme. Me saimme ne yhdessä. Olitte siellä, muistatteko? Miksi hän vieläkin puhuu meille? Pinkie Pie, muistatko kun tulin luoksesi yökylään ennen bändien taistoa? Ainoa kerta, kun olit lähelläkään juhliani, oli kun tekeydyit Applejackiksi ja tekstasit. Juhlasi on tylsempi kuin ankka lumikengissä. Ihan kuin puhuisin noin. Se todella sattui sydämeen. Eikä kovin kilttiä ollut ankoillekaan. Siitähän on kauan aikaa. Twilight, sinä kai muistat minut. Olemme kokeneet niin paljon. Yritä. Tapasin sinut vain kerran, kun huusit minulle kisoissa. Eikä kukaan muista, että olen muuttunut. Ehkä ei kukaan täällä. Tulen ihan kohta. Ei mitään kiirettä takaisin! Hei, prinsessa Twilight. Tämä kuulostaa hullulta, mutta olemmeko ystävät? Olenko mukava? Vastaa, kiltti. Totta kai olemme. Onko kaikki hyvin? Mistä on kysymys? Vähän vaikea selittää. Helpompi ehkä naamakkain. Tai ehkä ei naamakkain suorastaan. Twilight! Sunset! Hups! Oli tarkoitus halata. No, mitä on tekeillä? Paha juttu, Sunset. Mistään tällaisesta en ole kuullutkaan. Toisaalta Mitä? sain juuri erään idean, mutta et taida pitää siitä. Teen mitä vain, jotta saan ystäväni takaisin. On eräs poni, joka ehkä voisi auttaa, mutta en tiedä, tahdotteko nähdä toisianne. Kuka? Ai joo. No, prinsessa Celestia! Et arvaa, kuka palasi. Tai tuota varmaan arvaatkin, koska hän on tuossa noin, mutta... Teenkö oikein? Prinsessa Celestia, viimeksi kun näimme toisemme, olin häijy oppilaasi, joka petti ja hylkäsi sinut. En olisi sanonut sitä noin. Eli Sunset tarkoittaa, että... Tarkoitan, että tulin tänne muuttuneena. Pyytäen nöyrästi anteeksiantoa, neuvoa ja tietoa. Tai voin lähteä pois ja et enää koskaan näe minua. Oli jo ikävä, Sunset Shimmer. Olen pahoillani.
En tunne tarkalleen sitä loitsua, joka pyyhki ystäviesi muistit, mutta kuulostaa kuin Equestrian taika vaikuttaisi sinun maailmassasi. Aivan. Tuon katalan taian voimat voivat eskaloitua laajamittaiseen katastrofiin, jolle me toimi. Anteeksi, yleensä kuulen sinulta ei oppilaita koulun pysäköintialueelle. Tuo pysäköintialue kuulostaa varsin voimalliselta paikalta. Vastaukset löytyvät Canterlotin kirjastosta. Täällä on varmaankin yli 1 miljoona kirjaa. Olisikin, mutta ei hätää. Tässä on poni, joka tuntee paikan kuin omat kavionsa. Minne menet, prinsessa Celestia? Salaiselle osastolle. Täällä! Sala! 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 Hengitä, Twilight. Voi että! Niin monta kirjaa lukematta! Muinaishistoriallista tavaraa! Minä luulin, en voi. Pystytköhän varmasti auttamaan tässä kaikessa? Älä vie tätä minulta! Pitää nyt kuitenkin varoittaa. Arkiston mekaanista luetteloa ei ole juurikaan huollettu. Pitää kai sitten lukea kaikki! Tule! Eikä! Voitteko uskoa? Se on Canterlotin viisut osa 31! Niin juuri! 31! Sunset! Nyt vasta menee hyvin! Täällä näin! Alkuperäinen Wendigo säävaroitus esi-Equestrian ajoilta! Tiesitkö, että kansleri Vanukaspää tahtoi lailla määrätä maaponit juomaan porkkanamehua joka ruualla? Minäkin tiedän nyt. Sait luettavaksi hauskimmat kirjat. Pitäisi kai pitää pieni tauko. Koska nyt löysin jotain! Kai tiedät Clover älypään 7 koetusta? Tottahan toki. Miksi? No, ensinnäkin nämä ovat peräisin ajalta ennen Equestriaa. Katsos tätä. Muistikivi. Lupaavan kuuloista. Se kuului pahalle noidalle, joka oli lähes voittamaton. Muistikivillään hän saattoi poistaa minkä tahansa muiston keneltä vain, jopa pitkiä katkelmia. Katkelmia. Kuten että olen mukava. Clover älypää tiesi, että noita piti pysäyttää ja kivi tuhota, joten hän jahtasi noitaa kaikkialle. Mutta aina kun hän lähestyi, noita pyyhki hänen muistinsa ja pakeni. Mutta hän jatkoi vain. Kuinka? Pergamenttipalaset. Hän kirjoitti kaiken muistiin tietääkseen, miten kävi ja kuinka jatkaa, niin kuin merkitty reitti. Fiksua. Clover äly. No, tajusin. Mitä tapahtui portaalin toisella puolen? Viimeinen sivu puuttuu. Clover varmaan piilotti sen, jottei kukaan muu löytäisi muistikiveä. Sunset. Ehkä muistikivi päätyy sinun maailmaasi. Ja joku käyttää sitä, jotta kaikki vihaisivat minua. Mutta kuka?